evankelista ja Intian lähetti Väinö Viikilä opettaa raamattua täällä Pyhäjärvellä. Jumalan hänelle antamassa omassa kodissaan telikka perällä. Tämän talon pihapiirissä on myös hänen lapsuskotinsa. Väinöllä oli etuoikeus syntyä uskovaan perheeseen. Ja sai näin olla jo sanan ääressä heti lapsena. Hänen äitinsä toimi evankelistana muun muassa Kuopion eelim Väinö sai tulla uskoon jo lapsena kuusivuotiaana. Ja 14-vuotiaana hän sai vielä uudistua uskossaan. Tällä kertaa opetuksen aihe, jonka pyhähenki Väinön sydämelle laski, on hyvin ajankohtainen ja tärkeä. Mitä on Jumalan pelko? Suuri Jumala, minä pyydän Jeesuksen nimessä, että nämä ajatukset, mitkä sydämellä ovat, olisi kuin profetaalinen ilmoitus jollekulle. Ja Herra, minä pyydän, että sinun he, pyhä henkesi siunaa nämä ajatukset Jeesuksen nimessä. Kun me kuulemme puhuttavan Jumalasta, niin me kuulemme lähinnä hyvin yksipuolisen ja kapean kuvan. Jumala saa rakastaa ja Jumala saa armahtaa, mutta oikein mitään muuta Jumala ei saisi tehdä. Ei saa tuomita, ei saa kohdella väärin. Ja kuitenkin tänä päivänä minulla on sydämellä puhua Herran pelosta. Katsotaanpas, mitä Herran pelko on. Onko se jotakin hyvin kauheaa, peloittavaa, sellaista, jonka äärestä on juostava pois. Oltava niin kaukana kuin mahdollista, ettei tarvitsisi kuulla mitään, että Jumala pitäisi pelätä. Katsotaanpas raamatusta, miten kauniisti eh, esimerkiksi Jesaja kertoo Herran pelon siunauksesta. Hän on sinun aikojesi vahva turva, runsas apu, viisaus ja ymmärrys. Herran pelko on oleva Sionin aarre. Jos jokin asia on aarre, se on haluttava, sitä tarvitaan ja sitä arvostetaan. Ja tällainen on Herran pelko. Juudassa oli uskovainen hallitsija, joosafat Josef, niminen henkilö, ja hän kertoi tällä tavalla, mitä, miten tuoman pitäisi suhtautua Herran pelkoon. Tältä aikakirjan toinen aikakirja luku 19 kertoo tällä tavalla. Hallitkoon siis teitä Herran pelko. Katsokaa tarkoin, mitä teette, sillä Herra meidän Jumalamme ei ole väärämielinen eikä puolueellinen, eikä hän ota lahjuksia. Uskovainen hallitsija tiesi, mitä Herran pelko on käytännössä. Ja kun tuomarit tekevät tämän mukaan, silloin on oikeudenmukaisuus kaikkialla. Ja se tuli olemaan koko kansan siunaus. Otetaanpa kärsimys psalmi, psalmi 22 ja siitä jäi 24. Te, jotka pelkäätte Herraa, ylistäkää häntä, kunnioittakaa häntä, kaikki Jaakobin jälkeläiset, pelätkää häntä, kaikki Israelin jälkeläiset. Näin psalmin tekijä kirjoittaa. Hän pyytää, että koko kansa pelkäisi Jumalaa, mutta mit, mitä se vaikuttaa? Te, jotka pelkäätte Herraa, ylistäkää Häntä. Syntyy todellinen ylistys, mikä ei ole tehtyä ylistystä, vaan syntyy pyhä ylistys. Ja tätä ylistystä minä kaipaan tänä päivänä. Minä olen kurkkua myöten täynnä tehtyä ylistystä, jossa pitää olla milloin letkajenkassa ja pari tanssissa ja mitä kaikkia siihen yritetäänkään maaduttaa. Se ei ole sitä ylistystä, jossa minun henkeni kokee Jumalan kirkkautta ja Jumalan kauneutta. Mutta näin kirjoitti psalmin tekijä kärsimyspsalmissa. Te, jotka pelkäätte Herraa, ylistäkää häntä. Eli terve Jumalan pelko vie aina ylistykseen. Pyhä henki johtaa pyhään puhtaaseen kauniiseen ylistykseen. Malakiakin kirjoittaa aivan kuin, kuin huutain valitusta, että jos minä olen isä, missä on minun kunnioitukseni? Jumala haluaa, että häntä todellakin kunnioitetaan ja siihen kuuluu tällainen pyhä Jumalan pelko. Moosis kirjoittaa mitä kauneimmin. Kun me luemme Moosiksen viidettä kirjaa, se on kuin tällainen vannan testamentin tällainen rakkauslaulu. Siellä Moosis kirjoittaa niin usein kuinka Jumala rakastaa kansansa. Ja kuinka hän toivoi, että kansa rakastaisi häntä. Ja Mooses kertoi sen kokemuksen perusteella. Ja mitä hän olikaan kokenut? Kaikki samat ahdistukset, mitkä kansakin oli kokenut. Olla ilman vettä kolme vuorokautta erämaassa. Mutta mikään näistä ei sammuttanut Mooseksen rakkautta Jumalaa kohtaan. Jumala koettelee tietääkseen, mitä meidän sydämessämme on. Ja sitten, niin kuin Raamottu jatkaa, lopuksi tehdäksensä teille hyvää. Ja näin Mooses kirjoittaa luvussa 10, jakessa 12 ja 13. Ja nyt Israel, mitä muuta Herra sinun Jumalasi sinulta pyytää, kuin että pelkäät Herraa, Jumalasi, Vaillat kaikessa hänen teitään, ja rakastat häntä, ja palvelet Herraa, Jumalaasi, koko sydämestäsi ja koko sielustasi. Noudata Herran käskyjä ja säädöksiä, jotka minä tänä päivänä sinulle annan, että menestyisitte. Herralle, sinun Jumalallesi, kuuluvat taivata, taivaat ja taivatten taivat ja maa ja kaikki, mitä siinä on. Ja kesä 20. Peljätkää Herraa, teidän Jumalanne, palvelkaa häntä, riippukaa hänessä kiinni ja vannokaa valanne hänen nimessään. Mitä kaikkea seuraakaan Jumalan pelosta, ei todellakaan mitään pois pantavaa. Ja minä luettelen tämän. Kun pelkää Herraa, niin haluaa valtaa kaikessa hänen teitään. Eli tämä Jumalan pelko vie kuuliaisuuteen Jumalaa kohtaan. Ja Jumalan tahto ei ole milloinkaan vahingollinen meille, vaan Jumalan tahto on parasta, mitä voi elämässä olla. Se on sitä rikasta elämää, jota mikään muu ei voi korvata, eikä kukaan muu voi sitä antaa. Ja todellakin Jumalan pelko vie rakkauteen, koska näkee, että Jumala ei tee yhtään virhettä minun elämäni suhteen, vaan hän kaikissa tietää jo etukäteen, etu, mitä tulee tapahtumaan ja, ja hän, jo, hän tulee auttamaan niin kuin tänä päivänä myöskin tulevina päivinä. Herran pelko johtaa rakastamaan Jumalaa. Ja se rakkaus on koko sydämen rakkautta. Ei pinnallisia sanoja, vaan koko elämän rakkautta. Ja sitten se vie palvelemaan Herraa. Me olemme Jumalan palvelijoita. Me emme ole siksi, että me etsisimme itsellemme jotakin nimeä, taikka olla kuuluisia, taikka mitä tahansa muuta. Mutta me, mitä me teemme, me, me palvelemme kaikessa Herraa. Minä, minun Jumalaani ja koko sydämestäni ja koko sielustani on se kumma, kun Jumala ottaa koko ihmisen kolminaisuuden mukaan, kun meissä on Jumalan pelko. Minun tunne-elämäni pääsee tasapainoon. Minun, minun sieluni on koko sydä, koko olemuksestaan Jumalan, Jumalassa kiinni ja, Juma, ja, pelkää Jumalaa. Ja sitten noudata Herran käskyjä. Eli Jumala aina vie meitä sanan kuuliaisuuteen. Jos meiltä häviää raamattu, jos meiltä häviää Jumalan sanaa, meille tulee ihmiskäskyt ja ihmissuunnitelmat ja ne eivät ikinä korvaa Jumalan sanaa. Jumalan pelko vie meidät aina lukemaan raamattua, eikä vain lukemaan, vaan syömään sitä, ravitsemaan itseämme sillä. Ja sana tulee meille niin rakkaaksi, että mikään muu kirja ei ole raamatun verta, vertainen. Herralle kuuluvat kaikki, taivaat ja taivatten taivaat ja maa ja kaikki mitä siellä on, ne kuuluvat Herralle. Kiitos Jumalalle. Ja jäi 20 niin kuin tämän uudistaa uudelleen tämän Herran pelon ja teidän Jumalanne. Eli Jumalasta tulee minun Jumalani. Hän on tärkein, mitä minun elämässäni on ja sen paikan hän haluaa, eikä yhtään vähempää. No niin, mutta mennepäs katsomaan uutta testamenttia, mitä Jumalan pelko siellä vaikutti. Me voisimme kertoa raamatun henkilöstä, vaikka kuinka paljon, mitä heille tapahtui, kun he pelkäsivät Herraa. Mutta kaikkien elämä meni parempaan suuntaan. Kaikkien elämään tuli siunaus ja pysyvä siunaus. Ja avataan. Apostolien tekojen toinen luku ja sieltä jakeet 42 ja 43. He pysyivät apostolien opetuksessa, keskinäisessä yhteydessä, leivän murtamisessa ja rukouksessa. Jokaisen valtasi pelko ja monta ihmettä ja tunnustekoa tapahtui apostolien kautta. Kaikki uskovat olivat yhdessä ja pitivät kaikkia yhteisenä. Kun oli Jumalan pelko, niin mitä se vaikutti? Se vaikutti keskinäistä yhteyttä. On halu pysyä yhdessä, kun kaikilla on samanlainen kunnioitus elävää Jumalaa kohtaan. Pysyttiin apostolien opetuksessa. Niin, millaisia olivatkaan alkuseurokunnan kokoukset? Näyttää siltä, että kaikkein tärkeimpänä oli tämä Jumalan sanan opetus, pyhän hengen voimassa ja, ja pyhän hengen siunaamana. Kyllä sillä myöskin laulettiin, laulettiin psalmeja eikä ne kaikki psalmet olleet pelkkää ylistystä, vaan siellä oli ihan elämä aivan laidasta laitaan. Mutta kun ne psalmit olivat syntyneet pyhässä hengessä, niin niitä laulettiin. Eikä siinä vain yhtä sanaa kerrottu satoja kertoja, vaan se laulujen sanoma oli tärkein. Minä kaipaan tänä päivänä lauluja, joissa on sanoma joissa ei ole vain muutamaa sanaa, mutta mitkä on koettu syvästi omassa elämässä. Koska se, mitä on koettu, se menee myöskin toisen ihmisen sydämen perille. Mutta he pysyivät apostolien opetuksessa, keskinäisessä yhteydessä, leivän murtamisessa ja rukouksissa. Kyllä se niin on, että rukouskokous kertoo seurakunnan todellisen tilan. Jos on 300 ihmisen seurakunta ja kaksi kolme käy rukouskokouksissa, se on kuoleva seurakunta. Vaikka päällepäin olisi kuinka hyvän näköinen ja kuin rikas ja menestyvä, mutta hengessä olisi, hengessä on jo kuoleman merkit näkyvissä. Uskovainet, uskovaiset rakastavat rukousta ja rakastavat yhteistä rukousta. Ja näin oli Jumalan pelko seurakunnan keskellä. Mutta katsotaanpas myöskin toisenlainen tapahtuma Jumalan pelosta ja mitä se, mitä se sai aikaan. Luvussa viisi kerrotaan apostolien tekojen yksi kaikkien järkyttävimmistä tapauksista, mitä siellä tapahtui. Ananias ja Savira möivätte. Omaisuutensa ja kertovat, että tämä kaikki on nyt tuotu apostolien jalkojen juoreen. mutta he salaa pitivät itsellään oma, osan omaisuudesta ja valehtelivat Pietarille, että tässä onkin kaikki. Mutta tämä valehteleminen ei ollut ihmisille, se oli myöskin Jumalalle. Ja siihen tilanteeseen tuli järkyttävä Jumalan pyhän hengen voima kohta molemmat olivat kuolleina. Tämän he yrittivät pettää Jumalaa puhumalla sitä, mikä oli väärin. Mutta tuliko tämän jälkeen seurakunnan loppu? Menikö seurakunta pirstaleiksi, kun toimittiin raamatun mukaan? Raamattu kertoo merkillisen asian sitten. Ja kesä 11. Ja suuri Pelko valtasi koko seurakunnan ja kaikki, jotka tästä kuulivat. No, tähänkö se päättyi, kun koko seurakunnan valtasi pelkoja. Ja varmaan kaikki miettivät, että olenko minä jossakin asiassa tehnyt väärin ja, ja kuolenko minäkin tämän Jumalan vitsauksen alla. Mutta mitä tuli? Jakessa 14, ja kerrotaan. Apostolien kätten kautta tapahtui kansan keskuudessa monia tunnustekoja ja ihmeitä. Uskovat olivat kaikki yksimielisesti koolla Salomon käytävässä Eikä kukaan ulkopuolisista rojenut liittyä heihin, mutta kansa kunnioitti heitä suuresti. Jumalan pelko valtasi sitä, että Jumalan voima sai ennen kuulumattomat mahdollisuudet toimia. Tapahtui monia tunnustekoja ja ihmeitä. Kiitos Jumalalle. Ja nyt tuli uudenlainen yksimielisyys myöskin seurakunnan keskuuteen. Kaikki halusivat pysyä lähellä Jumalaa, olla vilpittömiä ja karttaa syntiä mutta liitynäisiä ei tullut, kun oli niin mukavan tuntune seurakunta ja niin suhtautuvainen ja eikä ahdas mielinen ja, ja, kaikkia muuta kuin sitä, että voi tässä ottaa vähän kaljaakin ja viinaa ja, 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 sitten kyllä me tullaan semmoisen seurakuntaan, missä on, vapaa tota, on Näin ei ollut alkuseurakunta. Liitynnäisiä ei tullut, mutta kansa kunnioitti todellista uskoa. Ja yhä enemmän tuli niitä, jotka uskoivat Herran. Se oli herätystä, eikä suinkaan seurakunnan loppu. Miehiä ja naisia joukoittain. Olisikohan tässä tämän ajan herätyksen alku? En minä usko siihen herätykseen, mikä, missä laajennetaan kaiken aikavan rajoja, että Tämän meidän seurakunnassa saa tehdä sitä ja tätä ja tuota ja tätä ja, ja kaikki on sallittuja. Mutta kun Jumalan pyhyys tulee, niin tulee todellisia uskovia. Oikein synnin tunnossa olevia uskovia, parannuksen tekeviä uskovia ja sitten vielä enemmän. Sairaita kannettiin jopa kaduille ja pantiin vuoteille ja pareille että Pietarin kulkiessa ohi edes hänen varjonsa koskettaisi jotakuta heistä. Myös ympärillä olevista kaupungeista tuli paljon ihmisiä Jerusalemiin ja niin, par, niin tuli enemmän ihmisiä terveiksiä ja riivajia ajettiin ulos. Ja Raamottu sanoi tässä kesä 16. Ja kaikki tulivat Parannetuiksi. Kiitos Jumalalle. Herra antakoon meille uudelleen Jumalan pelkoa uskovien elämään ja, ja seurakunnan keskuuteen, jotta me näkisimme, näkisimme tervettä uskon elämää ja terve, terveesti uskon tulevia ihmisiä. No niin, apostolien teot luku 19 kertoo Skeuvan pojista, jotka ajovat ulos riivajia. Ja, ja, ja Sittenpä tuli sellainen tilanne, että heillä ei ollutkaan auktoriteettia ä, ajaa riivajia yhdestä miehestä, vaan tuo riivattu kävi näitä skeuan poikia vastaan. Ja siinä oli sitten vaikka minkälaisia mustelimia ynnä muita, muita muita hankaluuksia. Mutta mitä tämä sitten vaikutti? Ja kesä 18. Monet uskon tullesta menivät tunnustamaan ja ilmoittamaan tekoonsa. Tuli parannuksen tarve uskovienkin keskuuteen, kun nähtiin, että, että me tarvitaan aivan uudenlaista auktoriteettia ja, ja, ja ja me emme halua elää synnissä, vaan me haluamme puhdasta elämää. Ja sitten, ja näin jatkuu, jatkuu ja kesä 19. Ja useat, jotka olivat harjoittaneet aikuutta, kantoivat kirjansa kokoon ja, ja polttivat ne kaikkien nähden, kun niiden yhteinen arvo laskettiin, huomattiin, että se oli 50 000 hopea rahaa. Näin Herran sana levisi yhä laajemmalle ja osoitti voimansa. Kyllä minä muistan sen ajan, kun ihminen tuli oikein synnin tunnossa Jeesuksen luokse ja, ja tuli uskoon. Hänen ensiä töitään oli siivota kirjahyllyjä, polttaa kirjat ja polttaa ne lehdet, jotka olivat jumalattomia lehtiä. Haluttiin tehdä parannusta ja haluttiin elää Jumalan kunniaksi. Voi kuinka monenlaisia saastaisia lehtiä on liian monen uskovaisen kirjahyllyssä. Me tarvitsemme Jumalan pyhyyden aikaa. Kiitos Herralle, että Jumala haluaa sitä meille antaa. Hebräiskirja kirjoittaa, kuinka mitä teki Noa, hän rakensi arkin Jumalan pyhässä pelossa. Tuon uskomattoman ison ää, aluksen. Ja, mutta hänen voimavaikutuksensa oli Jumalan pelko. Kun Jumala oli antanut mahdottoman käskyn, hän päätti toteella kestäköönsä kuinka kauan aikaa tahansa. Kuulkaa, Jumalan pelko vie yrittämään mahdottomia asioita, ihan ylivoimaisia asioita. Ja tämän minä voin kertoa omasta kokemuksesta. Joka ikinen kerta, kun minä etsin helpompaa tietä, minä ajauduin tappioihin. Joka ikinen kerta, kun minä otin sen tien, jonka minä koin Jumalan taadon tieksi, vaikka se oli minulle ylivoimainen tie ja tuntui mahdottomalta, mutta minä astuin semmoisiin siunauksiin, joita ikinä en olisi voinut kuvitellakaan. Minä olin päättänyt, että minä en ikinä mene Intiaan. Minulla oli sellainen vastenmielisyys koko maata kohtaan. Mutta kun Jumala pyysi, sinä menet Intiaan. Ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin minä sun herralle. Kun sinä pyydät, minä menen. Ja niin minä ajauduin ja pääsin elämäni suurimpiin siunauksiin. Ja, joka, ja kaikki oli mahdotonta Intiassa juuri semmoista, jonka minusta ihmisenä ei olisi ollut alkuunkaan. Mutta kun siihen nöyrti ja antautui, voi sitä siunausta. Kyllä se oli ihan mahtavaa tässä pari päivää sitten, kun sinne Intian piti Skypen kautta soittaa ja sillä oli syntymäpäiväjuhlat. Ja voi mahdotonta, minkälainen syntymäpäiväjuhla sinne oli järjetty isälle, eli minulle. Oli, oli kirkko niin komeasti ja, ja sillä oli pojat, voi kuinka niiden, voi, voi niiden poikien kiitollisuutta, kun, kun isä sai olla heillä niin monta vuotta neuvomassa ja, ja opettamassa ja rukolemassa ja leikkimässä ja pelaamassa poikien kanssa. Kaikki tämä tuntui mahdottomalta silloin ennen kuin siihen astui sisälle, mutta kun astui, niin, niin Jumala antoi siunauksen tulkoon Jumalan pelko uudelleen meidän elämäämme. Ja nyt minä otan tähän loppuun tältä roomalaiskirjasta. Jumalan pelostaan puhutaan Raamotussa todella paljon, koska Jumala on niin syvästi mielistynyt siihen. Mutta otetaanpa roomalaiskirjan luvusta viisi, sitä ensimmäistä viisi aetta. Koska siis olemme tulleet uskosta vanhurskaiksi. Meillä on rauha Jumalan kanssa meidän Herramme Jeesuksen ja Kristuksen kautta. Hänen kauttaan me olemme päässeet uskossa tähän armoon, jossa nyt olemme. Ja meidän kerskauksemme on Jumalan kirkkauden toivo. Eikä ainoastaan se, vaan me kerskamme myös ahdistuksista tietäen, että ahdistus saa aikaan kärsivällisyyttä. Kärsivällisyys koetuksen kestämistä ja koetuksen kestäminen toivoa. Mutta toivo ei tuota pettymystä, sillä Jumalan rakkaus on vuodatettu meidän sydämimme pyhän hengen kautta, joka on meille annettu. Meidän elämämme on kuin portailla kulkemista. Yksi asia johtaa toiseen asiaan. Ja tässä me näimme yhdet portaat, joiden lopputulos oli huikaisevan kaunis lopputulos. Meillä, meidän, meidän perustuksemme on uskon vanhurskaus. Ja tämä uskon vanhurskaus, kun se koetaan lahjana, niin sen tarkoitus on viedä meidät oikeaan Jumalan pelkoon. Sellaisen Jumalan pelkoon, jossa Jumalan kaikki lahjat alkavat toimia ja Jumalan lahjat haluavat olla meidän kanssamme. Uskon vanhurskaus aina vie meitä eteenpäin, eli toivoon. Toivo on eteenpäin suuntautuva asia. Me emme pysähdy paikoillemme, mutta menemme uskossa eteenpäin ja koemme, että viimein toivo saa täydellisen täyttymyksen, kun pääsemme iankaikkiseen kirkkauteen. Olemme päässeet tähän armoon, jossa nyt olemme ja meidän, kerska, ja meidän kerskauksemme on Jumalan kirkkauden toivo, mutta me myöskin kerskaamme ahdistuksista. Voi mikä kerskauden aihe, koska Jumala näkee hyväksi koetella meitä ja vain siksi, että hän näki oman kuvansa meissä. Jumala ei meitä e, tee mitään sattumanvaraisesti vai niin kuin huitaisten, vaan hänellä on aina päämäärä, kun hän tekee jotakin. Ja me tiedämme, että ahdistus aikaan kärsivällisyyttä. Jumalan palvelija tarvitsee kärsivällisyyttä. Daavid ollessaan matkalla erämaassa tarvitsi kärsivällisyyttä ja sen hän kirjoitti myöskin psalmeinsa. Hän joutui odottamaan sitä Jumalan aikaa, mutta se kannatti. Mooses koki oman kärsivällisyyskoulunsa ja näin myöskin jokainen Jumalan palvelija. Ja tämä kärsivällisyys johdattaa sitten kestämiseen ja sitten jälleen uudelleen toivoon. Ja toivo ei tuota pettymystä, sillä me koimme Jumalan rakkauden. Pyhän hengen kautta, joka on meille annettu. Me tarvitsemme Jumalan pyyttä. Ja tänä päivänä minä tässä loppurukouksissa haluan siunata sinut. Ja, ja rukoilen sitä, että Jumalan henki vaikuttaa siellä, missä sinä olet. Amen. Halleluja. Kiitos Jumalalle. Herra, kiitos siitä, mitä sinä teet tällä hetkellä siellä eh, vastaanottamien ääressä, missä tätä kuunnellena katsotaan. Ja minä siunaan joka ikisen katsojan. Herra, minä siunaan tähän Jumalan uuteen rikkaampaan ja kirkkaampaan elämään. Ja kiitos Herralle, että minä saan Jumalan palveluna julistaa myöskin ne Jumalan parantavaa voimaa. Että siellä, amen, ja minä hengessä näin, sinä olet sillä vuoteella, olet syvästi pettynyt, masentunut ja toivotat itsellesi kuolemaa. Mutta sinun päällesi tulee uusi toivo. Jumalan henki laskeutuu sinun päällesi, ja sinä nouset tuosta masennuksenne kuopasta, ja sinä näet Jumalan kirkkauden. Ja sinä näet aivan kuin enkeleitä olisi sinun huoneessasi. Ja sinä saat uuden toivon siitä, että Jumalan voima koskettaa sinua. Ja näin tähän minä sinut siunaan. Aamen. Ei kuolemaan, vaan elämään ja julistamaan Herran tekoja. Ja tämä tapahtukoon juuri sinun elämässäsi siellä, siellä, siellä vuoteessa oman masennuksesi keskellä. Aamen, kiitos Jumalalle. Ja minä siunaan monen e, kodin uskomattomat lapset herätyksen alle. Isät ja äidit, älkää lopettako. Pankaa uusi toivonne Herraan, ja te näette, että vielä tulee herätyksen aika. Älkää lopettako rukousta keskenne jatkakaa vielä sitä, sillä vastaus, niin jonkun kohdalla vastaus on jo tulossa. Ja ala jo kiittää siitä. Ja sinä saat ylistäjä Herraa, sinun omaisesi tulevat uskoon. Kiitos Jumalalle, mitä sinä teet. Kiitos Jumalalle jokaisesta ihmestä, minkä sinä annat rukousvastauksena. Ja Herra, näin minä siunaan jokaisen isän, pojan ja pyhän nimessä. Aamen.